He eivät antaneet minun jäädä. Sanoivat, että olen liian terävälyinen, mutta en tahtonut olla ulkona. Siksi tulin tänne. Muut jäivät sairaalan Pariisiin. Mutta sinä tulit tänne. Miksi ihmeessä? Me et kulkenut koko matka. Miten he ovat voineet sen jälkeen, kun minä hylkäsin heidät? Ja sitten Arist. Häntä minä todella rakastin. Onko totta, että hän kuoli? Miksi hän kuoli? Eihän hän tullut edes raiskatuksi. Hänellä ei todellakaan ollut mitään syytä. Ehkä hän ei päässyt alkulähteille. Millä alkulähteille? Niille, jotka kuuluivat hänen esivanhemmilleen. Typerys! Hänellä oli niihin kaikki oikeus, mutta he tahtoivat evätä sen. Pitää. Kitsaita ja pahoja.